Tervetuloa kokkikeittiön. Onko tämä nyt kuudes vai seitsemäs episodi? Tehdään nakkipiiloja. Siis mulla on täällä kaksi apukokkia, koska aina pitää olla. Eli siinä on Ali Hossen ja Veeti Malkki. Apukokkia ja arvostelemaan ruoan laittoa. Eli tähän ei tarvi mitään muuta kuin tämmöisiä kalkkuna nakkeja ja torttutaikina levyjä. Just tullut pakkasesta. Näästyn taitolla ja pistää uunin, katsotaan miten se etenee. No niin, eli otamme lautasen ja laitetaan mikro noita torttutaikina levyjä, koska nää ihan hemmetin jäis. Monta piilua me halutaan syyä. Laita kaikki. Laitan kaikki. Mä laitan tälle kerrokseen. Tälle, että ne ei varmasti sulla toissa kiinni. Tässä on 5. Mutta nää voi... Muistakaa laittaa puoliksi. Siellä ei voi kyllä. Eli nyt lämmitetään koko settiä hetki. Ja sit aletaan taittelemaan niitä tuohon. Eli mikro avataan. Näin ja sitten... täysille. Ei nyt täysille. Laita. Mikä on sulatusmodi? Tässä näy wattia. Tän takia... Ei tarvii mitään sulatusmodia antaa mennä. 20 sekuntia täysille. Kyllä. Tän takia aina kun teette ite ruokaa, älkää ikinä käyttää mikro, niissä ei sinä nimittäin vatteet, ette tiiä. Ei, tää ei no, oo hyvä. Tää on niinku just se hyvä vatti. Kyllä, se pitää olla aina mahdollisimman oikealla, niin se on täys. Elikkä... Aina pitää vetää vehkästä niinku täyvät voimat. Kyllä, nimenomaan. Niin. Juuri näin. Ja irta. Kyllä, sitten ottakaa leivin paperia. Tässä on, kun kaikki aina valittaa, että miksi sulla ei ole leivin paperi? No, tämä on leivin paperi, mutta se on... Tämmönen, mikä aina puhistetaan. Tää on läpi. Ette tässä kamerassa sitä enää mitenkään. Sitä pitää aina puhista niinku nyt. Otetaan tästä... Se on tämmönen monikäyttöinen. Kyllä. Aina sen vaan puhista, niin se niin. Voi käyttää monta kertaa. Eikö ne tortut oo jo muuten palannut täällä uunissa? No ei vituus. Ne oli ihan jäässä. Aina on vieläkin. Annetaan olla. 4 minuuttia. Annetaan. No pojat, niin pitkä. Ootko näyttänyt niille tän suden? Suden. Ootko näyttänyt niitä? Kattokaa miten siisti. Tää vaihtaa teidän... Ja sama missä ootte, niin tää susi tulee teidän luo. Kääntää päähän. Pujottaa teitä päin. Tää on tommonen optinen illuusio. Tää kukaan tahansa ei vaan ymmärrä. Jep. Ja sit siinä on kalkkuna nakkeja, koska... Nää voi tehdä normin nakeillakin, mutta... Meidän porukassa on henkilö, joka ei syö sikaa, niin... Kalkkuna nakki toimii aina. Kyllä. Kalkkuna nakki toimii. Herkullista settiä. Elikkä sit puhuisitan tää pannu, tai anteeksi leivi, mikä tää hei, uuni. Mieleeni. Olet mitä syötä. Ali ei halua olla sikaa, niin siksi ei syö sille. Niin, kyllä. Sika. Ali haluaa chicken, koska chicken legs. No ei oikeesti. Miten sitä puhuisatkaan? Se on niinku, ei ota, se annetaan olevan näin. Ja sitten paperilla tuosta, mutta tätä on paperin loppu, niin meidän pitää hakea vessasta. No niin, nyt on sulanut meidän taikinat ja sitten me... Vähän liiankin hyvin. Joo, nää on just tämmöstä, ihan täydellisesti kyllä. Sille, että kun painatte sitä sormella, niin siihen jää vähän teidän sormen jälkeen, silloin se on tarpeeksi pehmeä. Elikkä näin 5, ja sitten mitä me tehdään näille seuraavaksi? Puoliksi. Totta kai. Ehti. Näin, ja sitten siitä hyvät ääniefektit. Tänne mielessä pitää olla kovempaa. Mutta se ei haittaa. Tässä tulee just hyvää, eikö? Kato, meillä on... 10 nakkeja ja 10 taikinaa, niin tässä tulee ihan loistava se. Pitää se paskalta. No niin. Ja sitten nakit on täällä laitettu lautaselle. Sitten aletaan rullaamaan. Elikkä rullaaminen tapahtuu kutakuinkin näen, jos näette. Elikkä laitan tuohon tortun reunan nakkia. Pyöritetään kuitenkin, että se on niinku... Mihin tätä voisi verrata? En tiedä. Se on kun kääriydyt burritaks, tieksä, yöllä kun käyt nukkumaan, niin ihan samalla tavalla. Kyllä, juuri näin. Mutta jos me laitetaan uuni tulille, nämä on aika nopeet tehdä, että uuni täysille ja keskilämpö. Sitten... Noin tää yhden. Ihan mielenkiinnosta. Siellä ollaan tekemässä piiloja, kattokaa. Hyvin se sujuu. Elikkä nakkeja rullataan niin sanotusti tuolleen. Kato, metsikin onnistui. Ekalla kerralla. Ja siinä on valmis nakkipiilo. Näyttää kuitenkin tältä. Aika hyvältä.
Nää pitää muuten ehkä munata, vai pitääkö ennen uuni? Pitää ehkä. Totta kai. Eli kananmuna, joo. Ja kun muistitte varmaan kaikista episodista, miten kananmunaa halkasta, eli siinä on lasi. Ja sitten me tarvitaan ehkä munaa, sitä hyvää. Meillä on täällä 3 munaa täällä keittiössä tällä hetkellä, mutta... Se ei... No, kato, täällä on 3 munaa halkastu. Mitä? Täällä on 3 munaa halkastu samalla, kun täällä on 3 munaa keittiössä. Mitä hiitto? Sattumaako? No on kauniita, vaikka itse sanoin. Kattokaa nyt, miten täytyy. Pitää vielä vähän voidella näin. Elikkä, no, et, elikkä te siis otatte vaan munaa tuosta noin ja sitten... Täytätte vaan siihen. Näin. Noin. Tää on ainut ja oikea tyyppi halkasta munaa. Ei mitään. Kaikki sanoo, että se pitäisi kovaan pintaan hakata, mutta tommosen terävän kulman, kun se hakkaa, niin se toimii ihan loistavasti. Riittääkö yksi munaa vai otanko toinen? Voitelit siihen ihan peruspaskana vähän, yksi riittää. Niin se otetaan sille. Joo, täällä on semmonen suti. Tuossa, tässä. No, se on tommonen. Täällä on tämmönen. Kattokaa mitä hyvä hius. Tää on kuin geelle laitettu hius. Älä sitä vielä. Eikä, se pitää sekoittaa se munaa tottakai. Kyllä sen tälläkin voi sekoittaa periaatteessa. Mutta... Periaatteessa. Ei näin. Joo. No, se lusikalla vedetään, eiku anteeksi haara. Kaikki aina unohtu. No, eli Rolexit päästää kädessä. Swag out! A bitch, I am here! Back out! Yeah! Yes, man. Whoopsi! Upsi! Yeah, let's go. Ja sitten kokki progressiivisesti siivoo, kun täällä tehdään tätä ruokaa. Roskin vaan kaikki ylimääräinen roska, mikä tästä projektista tulee. Ja sitten aletaan munaamaan meidän nakkeja. Tässä on oikein hyväksi tasaiseksi tänne. Joo joo, on alla. Tulemista. Vatkatte niin pitkä, että munat alkaa valkastumaan. Mestari alkaa. Eikö niitä pitää olla semmoiset tasaiset? Joo, tasaista. Ei se ole niin tarkka, se menee tasaisesti, kun me levitellään sitä. Se tulee hyvä. Anyways. Vittu, isket vaan siihen. Näin. Reilusti. Vittu, rupee tulemaan kananlihalle. Menee kananlihalle iho kuunnella tota. Kuuntele. Kuunnelkaa tätä soundia. Töi. Ai että, tuo kuulostaa ihan... Töi. Menee iho ihan kananlihalle. Niin menee. Mullakin alkaa olla vähän... No on sinä kananlihalla, hyi hemmetti. Kyllä se on harjaa ihan tommonen outo. Semmonen löysä. Karhe. Menee ihan... Kuuluu tommonen ime ääni. Ei kuulosta yhtään hyvää. Ei tykkää. Tämän päivän sponsori on myös Multibay Plus ja Novelle Plus, että eurolla saatte sitterissä tämmösen, niin käy. Siis Savonlinna sitterissä. Kyllä. Tai ihmis käy. Ainoa, näitä nimittäin myön poisto eräänä, niin eurolla saatte tämmösen. Normaalisti maksaa jotain 2 euroa, niin... Ihan hullu tahe. 2,09 euroa. Kyllä. Ja se pyöristyy, jos omaksi käteensä, niin 2,10 euroa, niin nyt totta kai tilaushaltuun saatte yli 50% tuo alennuksen. Aika vitu hyvä. Kyllä. Sanon minä. Ja sitten jatketaan munien. Eiku anteeks. Munien voit, eiku miten? Nakkien voitelua. Voitelua. Munilla. Niin, munilla me vatkataan tätä meidän nakkia. Eiku munalla? Tätä yksi muna on. Mä olen tässä 3. Joo, tää on yksi muna tossa. Aa, niin no. Aa, nyt meni, eiku kato kun omalla nakilla. Muna voidellaan nakkipiilot. Tai ne munataan omalla munalla, ne on nakkipiilot. Sitten me munataan nakkipiilot. Joo, nyt tää menee kyllä niin överiksi, että... Joo. Ei mitään rajoja. Mitä tähän vastataan? We hide some nakkis into the piilos. Yes. These are called nakkipiilos. Eli kun meillä on nakkeja ja sitten meillä on munaa, niin mitä tuo torttu? Me nakkeja, munaa ja torttua. Niin se on. Nyt... Mä tuo. Katso meitä vielä. Morottaa vielä. Terve. Mitä ihmettä, siellä on joku... Onko se joulupukki? Tää hälyt. Mitä tuo äsken tervehti meitä, herranjumala? Terve, terve ite edes vaan. Ja mitä... mitä täällä tapahtuu? En tiedä, mutta nakkis are in the peel now. Yes. No niin. Terve. Oli vetää näistä loput kanat mukaan yköisellä tuota kurkku. Eiks niin? Ai, tosiaan meidän jälkeen. Juu, juu. Ja näin näette, miten kananmuna on hyvää syödä raakana. Anteeksi juoda. Reps for Jesus. Yes, let's go. Ja sieltä munaa sotti. Eikö oikein hyvä? Se onhan loistava. Nos päähän. Veti mut ihan ei. Veti mut ihan ei. Alilla nos hattu nuo munat, niin...
Ei kai siinä. Nyt oot, että uuni lämpee. Ja sit kun soi vähän lämmin, niin heitän nuo nakit inee. Iso. Kyllä, ja... Paljon uunissa lämpötila? Siellä on tällä hetkellä 50. Mutta paittaa. 225. Ai sen eka, joo. 225. Ja sitten odotan, että uuni lämpeni niin tässä ajalla... Odotan kaikki likaiset astiat pistetään tiskikoneeseen. Kaikki likaiset astiat tiskikoneeseen. Näin. Tässä on vähän se, että se on täynnä, niin... Oho, kiitos. Elikkä näin se yhteys, joku tiimipeli toimii. Eli... Oota, anna mie helppoa. Yes, thanks. Yes, sir. Se on vähän, no, se on oikein. No, yes, kyllä. Ihan oikein. Näin opetamme myös tiskikoneen käytön täällä emeen keittiössä, muistakaa sen lapsista. Kyllä. No niin, kattokaa miten siistiä, no herra jumala. Ja keitti on tietenkin siisti. Ei ole on, mitään, ei ole mitään. Jälkeä. Mitäs täällä on nää? On ollut joku, muun jäljit. Ei, me ei olla käytetty tämmösen. Ei olla. No laitetaan silti koneeseen silmään. Noin. Ja sitten munavesi. Kokki hoitaa omat alueensa. Kyllä, kokki aina siivoo, kokki aina mitä siivoo. Tekee. Kokki siivoo progressiivisesti. Kattokaa miten paljon se vaahto. Herrijumala, tää on hyvän näköistä. Munavaahto. Tääkö on hyvä pistää tota likoamaa tohon. Kyllä. Ei me pesukone tukko. Ja sitten voi vaikka tehdä näin. Ei aina tiskikoneet jaksa käyttää, se on niin raskasta, niin... Tehdään mieluummin nää hommat tälleen... Ei niin raskasti, elikkä... Tiskataan. Niin, tehdään raalla huomioon. Kyllä. Suoraan vaan siitä... Mites nyt ei puhu? Se riittää. Se on hyvä, jes. Kyllä se toimii. Ei sille... Se on jo 100 astetta, niin nää voi heittää jo uuni. Kyllä. Mistä sieltä se on 100 astetta? Missä näkyy? Se näkyy? On väärinpäin se... Missä näkyy asteen luku? Ei, se pitää vaan katsoa, että pidät sitä mittaria taaksepäin ja tälle. On sillä 99. Aika siis tolleenko? Mitä niin, kato, kun se sitä enemmän sen lämpen, sitä... Ai, nyt se on niinku 99. Mikä vittu, kun se ei lämpe. Niin, se niinku sammuu siinä kohdalla. Mm. Joo. Joo. Tuota semmonen... Tää nyt antaa olla niin pitkään, niin kuin on semmosia hyvän kultan ruskeita, niin... Kyllä se on sun... Kiittää joku. Ei, pikku tauko tähän väliin. Ja... Katsotaan, että nuo nakit, piilonakit ei palaa. Kyllä. Juu. Ainakaan muistin kannattaa vaikka herätys, että käyttää ne kattomassa, mutta ei, kun meillä kaikilla niin vain nälkä, niin ei mitään herätyksiä tarvitse tähän uuniin. Kuitenkin kuollataan tässä tähän. Ja kaikki kuollataan tässä, että se ei saa tehdä, mutta katsotaan, että se ei palaa. Ja sitten voisi tehdä semmoisen pienen timelapsen videon, että kun ei se ei kyllä toimi. Laittaa kameran tuohon kuvaamaan ja katsotaan, kun ne valmistuu sille. Aina sisälle. Tai just. Tuli sisälle. Niin, tuli uuni sisälle. Ja sitten... Nyt äkkiä laitat se puhelin. Jos tuon saisi vähän puistettu, niin sitten se näkyy sekä vityy hyvin. Mutta kai... Milloin viimeksi olet pessyt tuon uuni? On sitä aika pitkä aika. Miltä näyttää? Se pitää joskus... Tähän tutoriaali uunin peseemisestä. Kyllä. Takai. Se pitää tehdä. Kokin hommiin. Ja kuulua. Sitten päästään ykköstrendaamisen avulla. Nois, mutta nyt odotetaan nakkipiilujen valmistumista ja kokeillaan vaikka jalalla, että välitetään lämpötilaa. Se on hemmetin kuuma. Sillä ei maha mitään, mutta joo, näin. Uuni on lämmennyt. Ja sitten nyt odotetaan tässä ja tosiaan täältä näyttää naki, ettei näe yhtään mitään läpi. Se on niin paskainen tuo uuni, mutta nyt odotetaan. Katsotaan kellosta aika 10 minuuttia. Eli pieni mainoskatko. Nyt tämmönen joulukalenteri, mikä löytin kaupasta. Niin... Jouluteemainen video. Kyllä. Kyllä. Pitää olla vähän joulussa teemakin tässä tosiaan. Meillä on vähän avattomaa tässä 14 päivää. Eli tänään on kalenterin mukaan 14 päivä joo, niin lähdetään Let's Open. Let's Open. Luukku numero 1. Siellä löytyy mustekalaa. Mustekalaa. Joo. Mistä tämä on kakkonen? Siinä. Tuossa, eikö tuon 21? Ja se on, mikähän tuo mahtaa, Pikachu. Onko se Pikachu? Eikö se on pan, se on tommonen... Nalle. Nalle, jolla... jolla on puukko kädessä. Se on kyllä joulukuusi. Joulukuusi. No, näytti ihan puukilta, katsotaan takapäin, mutta no niin. Missä? Kolmonen on, tuossa onkin nelonen, tuosta. Mutta tuosta. Avaa se. Avataan kolmonen. Sieltä tulee...
Täällä on jo... Vittu, tää on saapas. Kenkä. Saapas. Sitten mikä täällä on... Nelunen. Tää näyttää pilveltä. Se on kukka. Kukka. Apuilla. No, sitten vitosluukku sieltä noin. Se on vittu tommonen perus. Palta. Mikä tää on? Aa, mistletoe. Yes, mistletoe. Mistletoe. Mistletelinen. Hei, pusutkaa vapaa. Vittu, mitä se mutussu? Aa, sinne meni. Sitten täällä on tämmönen Megis. Ei oo mikään sponsori, se on hyvä juoma. Elikkä skutosluukku, sieltä löytyy tääkin joku Pokemoni ilmiselvästi. Mikä? Mikä se on? Se on joku siemen. Se on joku kattokaa. Joulun siemen. Tää on se, eikö se on manteli? En minä tiedä. Se on joulun siemen. Mistä tää on? Mikä se on? Siitä on joulun siemen. Se ympäriin. Siinä. Avaa taas luukku numero 7. Tääkin on joku Pokemoni. Näyttää koffi. Siili. Eikö voi joku kukka. Päivän kakkara. Miten päivän kakkara liittyy talven? Millään tavalla? Kysypähän vaan. Niinpä, joulupukki. Tääkin on saapas. Tuo onka. Oraa. Eikö oraa. Sillä on kädessä tommonen... Käpy. Käpy. Vai onks tuo joku omena tai käpy? Tuo näyttää pittu ihan ankalta. Eikö näytäkin? Seuraava luukku oli 8 vai 9? 9. Joo, 9. Katsotaan, se on saapa. Kaikki on saapa. Ei tää oo saapas. Eikö tää on reki? Reki, vittu, missä on lahjoja. No ne. Tää on lapsille. Ota. Hyvää joulua. Tää on kalaa. Tää, miten kalaa? Jänis. Se on kala. En minä vittu. Onks tää? On vitun rumaa kalaa on kyllä, herra jumala. Ei näytä yhtä hyvin. Se on hyvin syönyt. 11. Kattokaa sitä. Tää on, kun kalaa tulee joulupöytään, niin näyttää tuolla. Missä 11? Ei täällä oo semmoista. Mitäs hän olla? Siinä. Siinä. Ees näkyy. No niin, näkyypäs. Tää on selvästi kuu. On, oli kato, se kuu. Kato, tähtiäkin vittu siinä. Kato, kun arvasi. Aika yksityiskohdassa tehty. Oh, tää on aika... Tää on aika siisti. Pojat, tää mainoskatko on kestänyt aika pitkä. Ei se haittaa, on niin. Joo, mutta tää nyt, tää on jouluteemainen video. Mikä tää on? Arvaa. Se on traktor. Ei, se on joku auto. Joku vitu kaksirenkainen auto. Mikäs tuo? On tuo joku kaksirenkainen. Sitten luukku numero 14. Viimeinen. Joulukello. Joulukello. Pitäis olla semmonen Ring for Sex tyylinen. Olkaa hyvä. Mitä apittaa? Kiitos. Älä sitä soita meidän seurassa. Sitten arvioidaan suklaan maku. Arvioidaan suklaan maku. Minä syön kuun. Oota. Me... Kuu. Me ei me ollut tuo hikisappaa. Mitä sanoo? 5/5. 5/6. Mä ois tuon Kinder suklaata. Mitä sanoo Malkki? Se on. Sanotaan, että... Se maistuu ihan paperilta. Eikö mä... Entäs tää junaa vai mikä tää? Mitä hyvää? Ihan ok. Tukehu meri ja mun sylke on niin hyvää. Kai semmoista suklaata, mikä on lojunut hyllyn päällä 2 vuotta jo. Ainakin. Maistat sitä, niin... Kyllä tää on parempaa, vai mitä ootte mieltä? Mitäs tää on? Panda. Tää on piilomainontaa, mutta ihan pittu hyvää. Hyi helvetti. Sitä on... Mikä tässä suklaassa on näin hyvää? Ja siellä on, pakko se ottaa itse. Tää on se teurastajan alle 69. Mitä vittu? Katon. Näyttää, se on se kuin puukko kädessä. Mutta, no, se on kakkosluukku. On ihan, no siellä on vielä. Tääkin on kukka. Oraava. Joo, me katsottiin ne kaikki läpi. Joo, me niin katsottiin. Katsotaanko 2/4? Ei. Ei, kun silloin sinä päivänä sitten vai katsoa. Tää on tämmönen joulukalenteri joka päivä, kun tulee kokkivideo kamera. Jokainen valitsee oman numeron, kommentoi sinne alas joku numero, mikä haluaa avata. Niin meidän vittu avataan se. Kyllä, se on semmonen... Sinä päivänä, just sille henkilölle. Tässä on vielä 15-24 päivän jäljellä, että... Otetaanko vaan. Antaa vaan tulla. Hupsilla korkkikin tippuu lattialle, mutta ei se haittaa. 5 sekunnin sääntö sen korkin saa vielä syy. Mitä on vittu? No, nyt palataan videoon. Oikein onnistunut. Ei se haittaa. Tää on heidän tekemään. miten on mahdollista? Se... No, mä katson tätä. Tää on aika vittu hänet. Se on sisällä, mutta miten tuo nakki... Hei. Se oli vittu kuuma. Kato, kun se pitää tehdä oikein oppisesti. Ai näin, ai vittu. Näin. Miten tuo ma... Se ei oo kenenkään mennyt kiinni. Onks tää niinku hodari enemmän? Ei se mit, kato, ei se... No, se, aika nätti. Vittu kyllä en onnistu. Kylläkin itse suosittelisin näitä. Vai sitten nää näyttää ihan kuin... Nää niinku turvunnu jostain kohta ja... Sit täälläkään...
Hyvä paksu taikina ehkä ollut tai jotain. Mutta aika hyvä. Kyllä se on. Hyvä. Kyllä se pysyy tolleen. Tässä tulee ihan loistavaa. Ihan loistavaa. Ainakin itse omaisten mielestä nämä on. Aika loistavaa. Sitä samalla kun tiskatte, niin tiska sitten, niin laittakaa tiskit takaisin hyllyn. Mitä itse tiskatte, säästätte aikaa. Näin. Skatte. Ne tulee ihan veetikin kattomaan. Ihan värisiä ne on. Ne on tämmöisiä kullanruskeita, kato. Herkullisia. Huomaa, että on kyllä ammattipätevyys ihan korkealla, eikä mitään lapsia ollut. Nimenomaan. Tässä ollaan ihan ammattihommissa. Mutta näidenkään voisi tehdä kuin kastikki, mutta ei nyt tullut ajatelluksi sitä, että... Paras työ ehkä tämä. Eikö okei. Okay. Kato sitä. Se on umpi joka puolelta. Tuo tuossa voisi tehdä uuden thumbnaili. Otetaan... Tää on mun tekemä. Tää on mun tekemä. Se on mun tekemä. Joo joo. Emme sä oot käärinyt yhtään noista. Okei, okay. Sä teit tää, mä tein tää. Oi lii. Mä tein noin molemmat. Mä oon tehnyt kumminkin tänne. Sä tehnyt emme yhtään mitään edelleenkään. No, nime. Sä oot se joku juttu. Oi, lausit se Alli. Kuka on herri jumala? Se on tota Ali. Onko? Joo, pitää vaan tehdä. Eli Alille 3. Kaikille eka 3, sitten 1 jaetaan. Se on 4. Ei, nyt laitetaan, tiedätkö, kaikki nämä nokit tänne se tarjottimen. Näin. Ja sitten mennään safkaamaan. Katsotaan safkaus hetki, miten tää tulee näyttämään. No niin, nyt tässä on pojat syömässä, niin sanoo, pii perhää kun jäi. Varmasti penkin alle, mutta... Väkivaltaiseksi on nää ruppeet. Emeen kokkikeittiö. Nakkipiiloja tehtiin. Kyllä. Poittuan tähän kanskin ympäri. Laitetaan majoneesti ketsupit tänne ympärille. Pernatta. Tänne sitten on pikkuvarpaa teloamaan, niin... Sen jumala, kun sä... Emeen kokkikeittiö. Siellä kuvataan jo videota. Ottakaa... @kuningas-ali snappi hauta, siellä on hyviä meemejä sun muita kaikkia. Onks jotain majoneeseen nyt haluaa? Käytä se kaikki, ei varmaan. Ota se korkki auki ja ota lusikalla vaan. Se vois olla. Ei se voi hemmetti, sitä tippu otsa. Tää alkaa mennä väkivaltaiseksi jo. No niin, elikkä... Tää näyttää ihan semmin hyvältä. Joo, syödä sitä tota, pois pipoa päästä ja kaikki lakit on lämmin. Kyllä. No, mutta on aika kuumia. Kuuluu hyvin lakitapoihin. Kyllä. Joo. Tää pöytä on vähän sotkunen, ei se mitään. Tässä on joulukalenteria ja suklaata. Vähän lisää suklaata. Täältä on pähkinäsuklaata, koska me kaikki ollaan sellaisin bulkkikaudella, että kun tää rakentaa lihasmassa, niin pitää syyäkin. Aika paljon. Ajaa huolella. Ne ja järkevästi. Sitä te oksettaa. Paljon ja liikaa, kyllä. Mutta liian vähän. Ei ja paljon ja liian vähän, mutta... Nää on oikeesti ihan... Mä olen niin kuumia, näitä ei vielä pysty oikein arvostelemaan. Tai no... Hyvältä näyttää, pojat. Hyvältä näyttää. On kyllä aika komeita ukkoja. Vaikka itse sanoinkin. 6-5. Mm-mm. Ei mulla muuta. Kyllä ne maistuu. No. Majoneesi. Ah, ai. Toimii. Kannattaa kokeilla. Kalkkunen näkee on ihan eri makuusi kuin normi näkee, niin nää olis hyviä. Vähän rasvasia. Tää niinku tää taikina ei oo kuumu, toi nakkehan tuli kuumu tulee sisällä, niin tekee aika hyvää. Älä vaan kuusin tästä. Jep. Ihan herkullista. Mä en liinkin. Miksi suu kuollaan pelkästään kahtun tätä? Näkisipä nuo kaverit, kun tuli livenä tän. Näki sittenpä.
Kuka? Mä en se kokkikeittiö vierellä joskus. Nimenomaan. Varsinkin panitytöt. No, tossa on kiva katsoma tuossa vieressä. Ne joo, täällä mahtuu just tarpeeksi tyttöön. Täällä on iso sohva, tuohon mahtuu about 10 henkeä. Helposti. Joo. Sitten laittaa vielä päällekkäin, niin noita mahtuu 25. Jep. Sohva alle saa mennä vihailut ihmiset, mutta onneksi vihailut ihmisiä ei oo. Koska kuka nyt ei rakastas emen kokkikeittiä? Juuri näin. En kyllä ite rakasta näitä yhtä, mutta... Eli kun meillä on kavereita päällä koko ajan. Onko teillä nälkä? Syökää vaan. Bon appétit. Hou. Kannattaa nälkäisenä katsoa näitä videoita. Niin... että tiedätkö... Kun piston mahassa. Nää on niinku... Siis että tiedätkö, kuin hyviä nää. Ihan loistavia. Nää pitää muistakaan nauttia. Nää ei tiedä vedetä kerralla naamarin niin nopeasti kuin mahdollista, vaan nää pitää oikeasti... Kello on siinä... Niin rapea. Niin murea. Niin herkunne. Kello on noin 9:55, niin... Tässä ollaan aamu tuimassa tekemään ruokaa, niin... Tää on hyviä. Ihan loistavaa. Minkä juoman kautta suosittelisitte tän ruoan? Tämmösen multi B plus C. Mango. Ei voi tuossa. Pitkä, kylmä huurteinen. Olut. Alkoholittoman. Olkoon kyllä se kossukin menee. Tää on sitten jääkirmeistä. Semmoinen sopivan mausteinen ja aroaminen. Niin sopiva suomalainen. Kyllä. Jekkupommi. Siellä on sitten energiajuomakin valmiina. Niin jekkupommi. Jekkua. Herkullista. Mutta näin se nakki vaan avautuu. Näkyy kamera, näkyy. On hyvä. Loistava setti. Älä kahon mua hei siellä. Vaikka komea olenkin, niin kaata nakki. Nakki on paljon hienompi. Kaata nakki. Kaata se kaiken huomioon tänään. Nakki on loistava. Kyllä. Ah. On kyllä aika pitkä video, mutta ei se haittaa. Mä en jo haittaa. Ei mitään. Se on vaan hyvä. Onko tää kukka aina? Kostetaan paperi. Ensin näyttää paperi. Se on paperi. Oh, tämmösiä feikkikukkia. Nää onhan loistavia. Nää me ikinä, vaan näitä ei ikinä tarvitse kastella. Olisiko meillä näitä kuin oikeita kukkia? Mitä ne oikeista kukista tätä hyödyttää? Ne pitää heittää jonnekin biojätteeseen. Ja kastella vedenä. Ne tuhlaa teidän vedet. Tässä voi mennä Afrikan lapsille vaikka. Mutta no, käy se niinkin. Joo, ja jos et ole vielä avannut joulukalenteria, niin musta pitää avata 14. päivä. Kyllä. Kyllä. Tänään on 14. päivä, mutta kohta on päivä 24. Eikö 15? Eikö niin, päivä eteenpäin, joo. On se, mikä, kenes nimipäivä silloin, menes katsomaan. Hyvää nimipäivää, Heimo ja Noa, jos sillä on sen nimisiä kattoja. En kyllä tiedä, no ikinä ketään Heimo nimisen tavannut, paitsi... Heimo? Niin, eikö se joku luola? Kyllä se on aika macholla nyt. Niin kun joku äijän nimi on Heimo. Ja se on kun uhkun nimi oli se Heimo, niin minä kyllä lehtin karku. Minä sen karku. Se on oltava iso mies. Kosta aika pelottu. Vaarallinen. Sellainen iso luola mies, joka on 202 senttiä pitkä ja 90 senttiä leveä, niin... Kuulostaa semmoiselta äijältä. Sitten siellä baarissa haastaa kaikki riita ja menee 10 mimmin kanssa kotiin ja kaikki katsoo, ai vittu se Heimo tulee taas. Ei. No se on vähän niinku kokkeja me ite. No vähän jos. Miten se ottaa? Ei sitä oteta kun se on. Tämä. Mutta nää on niin loistavia, että myös kynttiläkin alkaa tekemään omaa muotoa tässä. Nää on niin täydellisiä.
Mitäs me seuraavaksi saattaa? Mikä se olisi? Seuraava keissin ruoka. Senpä kun tiedis. Jotta jotain. Tää kertaa katsoa vois kyllä vittu sanoa. Katsotaan, että kommentti niin, päätösvalta siirtyy teille. Kyllä. Keksikää mitä. Mitä ruokia haluatte nähdä, niin pistäkää vaikka no, Instagramissa at Emeli Leeli, anteeksi, se on nykyään kokkieme. At kokkieme, laittakaa sinne direen pyyntöä tai sitten kommenttiboksin tai Snapissa löytää ihan mistä tahansa. Pyyntöjä vaan tulee. Ruokka toiveita ja myöhässä hoidetaan. Tai Eme hoitaa vähintään. Kyllä. Niin ja mieluiten jotain semmoisia, etteikö rapulamättä saa. Nimenomaan. Tiedätkö, pidetään hauska ilta ekana ja sitten aamulla, kun ajaa jäätävä darra, sitten tähän jotain hyvää mättöruokaa. Paitsi jos on hirveä krapullinen, ei kyllä mikään ruoka uppo, mutta Emen kokki taidolla ruoka aina uppo. Ihan sama tilanne oli mikään tähän. Nimenomaan. Tarpeeksi koi ketsuppia ruoassa, niin hyvältä maistuu. Kyllä. Onko lisää? Ei, se on ei. Se on sun kaikille syössä. Kolme. No, mä kyllä haluaisin, mutta en me kehtaa. Syö. Sä tarvii kaloreita. Syö. Huomenna mennään salisen reinan. Eikö mennäkin? Huomenna on tiistai. No okei, jos syötyväistö, että on syy. No niin, kato, vähän kuin yllyttäjä, niin siitä se lähti. Näin no. Noin ketsuppia siihen päälle, noin. Jotakuinkin näin. Se on vähän niinku hot dog. Näyttää, tää on periaatteessa hodar, mutta tää taikina on torttutaikina. Ja mitäs maistuu? Hyvä te meneekin. Tää on ihan loistava setti. Tosiaan toi Devilis majo, niin huhhuh. Tämä ei se maku mihinkään muu, kun vähän jää. Tämä on kyllä suositeltava tuote. Devilis majo. Tämmönen chili majoneesi. Ihan Lidlistä löytää, niin on muuten hyvin. Helveti. On. Joo. Maistuu. Kyllä se maistuu, se pitää maistumaan. Juuri näin. Ja sitten ruokajuomana toiminut. Sama akumolaari. Se on akumolaari. Big Boss. He's the big man. Big Boss. Akumolaari, ihan ihe. Kyllä. Aika hyvä. Maistuko? Kohon kättä. Mun verta katta. Mitä tää on tappavaa. Nää nakkipiirrot on tappavaa. Ei herra jumala, tänähän tapahtuu onnettomuus. Kattokaa, ai. Tää vittu. Vähän kuin tuo nakki vähän terävä vittu. Ai saatana. Ei sille. Vaikka mä en pääse mä kreetin. No. Herra jumala. Taas tuli etsimään. Täällä tapahtuu onnettomuus. Älä nyt. Soitanko ambulanssi? Ei tarvi, kyllä minä pärjää. Et pärjää. Tää no... No ei, nyt ei oo enää niin paljon verta. Ei niinku mä tyreitä sen semmosella... Lapulla. Tai mikä salaisella taktiikalla. Siis tuo jotain taikavettä, että se vaan niinku... Mihin se hävis, herrejumala? Vaan paranti olin. Kato. Vähän märkä käsi, mutta se kuuluu asiaan. Emme siis elää ikuisesti, se on elämänsä juonut tuosta vettä. Niin joo. Oi. Pii tätä pelleily. Nyt riitti. Sitten totta kai siivotaan oman jälkeen. Totta kai. Ja sitten yksi nakki säästö huomis aamulla. Kun tekee kiittää itseänne ja kokkia ruuasta. Olkaa hyvä. Kiitos. Olkaa hyvä kokeku, kiitos. Ei mitään. Kaikki kiitämme kaikkia. Näin se homma rullaa. Koko, tää on muuten kun tää kamera on vinoa, sun tuon silmät soi ottaa ihan väärään suuntaan. Tää pitäis katsoa tuon kameran. Se ei haittaa mitään. En ole tullut katsekontekstia tuohon kameraan pitkään aikaa. Mutta sitten jälkiruue sipsiä. Vaikka tuo ruoka on periaatteessa jälkiruue, kun se on niin hyvää makuusta. Mutta... Sitten, this looks good. Ja sitten siivotaan jäljet totta kai. Roskat roskii. Tiskit, tölkit, hylsykassi, jos semmoista on. Sitten koronavirus. Muistakaa turvavälit ja
pestä aina käsiä kun mahdollisuus. Älkääkä käteilkö. Älkääkä myöskään. No, miettikää itse loput. Koronavirus ei ole mikään leikin asia, niin onko niitä turvavälejä vähän enemmän ja näin, että sipsiä. Tämmönen setti tällä kertaa, mutta pysykään kuulolla, laittakaa sinne kommenttiboksiin sitä, mitä te haluatte tehdä. Niin. Kertokaa, mitä voidaan parantaa ja mitä voidaan tehdä uusi. Kaikkea semmoista ja kertokaa friendille. Juuri näin. Juuri näin. Ja kaukaa Facebookissa sillä tuntuu tai Snapissa tai ihan missä vaan. Niin kyllä mä muuten oikeasti, jos teillä on jotain ruokatoimita, niin sanokaa, niin me muuten tehdään ihan oikeasti. Joo. Ja fani meille saa lähettää. Kyllä. Fani postiakin saa laittaa sillä tuntuu, mutta joo. Olisiko aika linkittää meidän IG? Linkittää? Pitäisikö? No pistä ihmisiä. Jos me itse haluutte linkittää. Linkittää tuohon videoon. Pistäkää vaan, pitääkää laittaa se tulille. Tai pitää editoja ja pitää vaan sanoa siihen videolle, että muistakaa, että se on XP-tri.